Sisälläs tuhansia aurinkoja, saat miljoona täyttä kuuta. Suonet valokaapelia, sydän fuusio voimalla. Keuhko tuunina kierrättää tulta, joka polttaa murheisimmankin murheen. Sormes soihtuja, kasvoissas kaksi majakkaa. Tukkas syys iltana meren rannalla kokko. Kuulijan iho karvat palo karrelle, sanoisi ensimmäisen sanas. Lähtiessä kiipeämään selkärankas valoportaita ylöspäin löytää lopulta kirkkauden, joka lupaa kehitellä jokaisen ongelman ratkaisun, tai ainakin se lupaa yrittää. Mutta et aina pysty olemaan se kaunis, upea, loistava sinä. Ei aina edes annettu tilaisuutta, saati kannustusta. Sen sijaan niin monta kertaa kuullut, älä kyde, älä pala, älä roihua, älä loista, sun liekkis ei mahdu tänne, pidä tules poissa, älä ole noin kirkas, älä ole valo olento. Ja sulle sanottiin, että ei, älä, ei noin saa tehdä, käyttäydy, toi ei ole sopivaa häpeä. Ja usein jos kysy perusteluja, sai vastaukseksi ylimielisyyttä. Miten et ymmärrä, mikä sus on vikana, mikä mus on vikana, että mulla on tollanen lapsi ja niitä on vielä kaksi, enhän mä tällaista ansaisit herrani. Tai sit ne vastaukset vaan se katseena jonnekin harmaan taivaan rannan taa. Älä kyde, älä pala, älä roihua, älä loista, sun liekkis ei mahdu tänne, pidä tules poissa, älä ole noin kirkas, älä ole valo olento. Ja sulle sanottiin, että oot omituinen, sulla on outo mieli, kuvitus, oot sairas. Et pääse mukaan, et kuulu tänne, et oo enää ystävämme. Väistä oot mun tiellä, siirry, istut väärällä paikalla, se on varattu. Laista kun masentunut, ADHD kun pirtee, ei pojat saa itkeä, ei tytöt riehuolta, ylipäätään tyttö vai poika. Hörökorvat, yhteen kasvaneet kulmakarvat ja kaiken lisäksi epärehellinen naama ja löysä käden puristus. Hampaat on pinnossa ja näkö on huono. Nenä on kuono ja otsa on ripyssä, kotsa on lytyssä ja takki on vanha. Ja mitä eks ois ajanut kainolla karvojas, niin se sun kauneus, upeus ja loisto muuttu matkalla rumaks, epäsopivaksi, et muka kelpaa sellaisena kuin oot. Mut kun sä oot kaunis, sä oot upea ja sä loistat. Sä oot kaunis, sä oot upea, sä loistat. Sä oot kaunis, sä oot upea, sä loistat. Ja mä en lopeta tän sanomista ennen kuin tätä itelles peilin edessä toistat. Sä oot kaunis, sä oot upea, sä loistat. Sun sisällä on sellainen tuli, että antaa se sen palaa vapaasti. Epävarmanakin lepattaen ujosti. Sä oot kaunis, sä oot upea, sä loistat. Sun sisällä on sellainen lämpö, että antaa se sen levitä vapaasti. Epävarmanakin syleillä ujosti. Sä oot kaunis, sä oot upea, sä loistat. Ja sun sisällä on sellainen kirkkaus, että pyydän, loistasit vapaasti. Epävarmanakin avaisit itsesi, oot niin kaunis, niin upea, sä loistat. Kiitos.